Ja sitten Hey Joen alkuriffi ja pari sellaista bassokulkua, jotka sinne tulee. Tämä on tietysti vähän yksinkertaistettu. Jos kuuntelee Jimi Hendrixin alkuperäistä esitystä, niin siellä on pieniä hienosäätöjä, mutta meille riittää tämä peruskuvio. Se lähtee tuolta H-kielen vitosvälistä, sitten tulee H-kielen kolmonen, se vapaana, G-kielen kakkonen, se vapaana ja E-duuri sointu. Nyt kun mä soitan sen tällä lailla, tästä näin, mä teen pari asiaa. Tässä alussa mä soitin sekä H-kielen että E-kielen. Soi kivasti yhtä aikaa. Ja yhtä aikaa ne. Ja sitten kun tuli tämä kakkonen täältä G-kieleltä, niin mä pidän pienen pull-offin siihen, että se tulee vapaa sinne väliin. Ja sitten tulee E-duuri sointu. Eli näin. Jatko menee niin, että mä otan A-kielen ja D-kielen vitosvälin. Ja sitten mä niiden parina soitan G-kielen vapaana näin. Eli vitosnauhalta, nelosnauhalta ja sitten se G-kieli vapaana ja sitten vielä kakkosnauhalta. Sitten mä teen pienen slidin vielä näin. Sitten siellä on se lopun tämmönen pieni veivaus, joka menee tämmönen ote. Mulla on kakkosväli G-kieleltä ja kolmosväli D-kieleltä. Sitten mä käytän pientä hammer-onia tuolla nelosella. Ja sitten se kuulostaisi kokonaisuus hitaasti näin. Sitten on toinen bassokuvio, tai bassokuvio, joka menee näin yhdessä vaiheessa sointujen päälle, lähtee tuolta A-kielen kolmosesta, sitten E-kieli vapaana, ykkönen, kakkonen, kolmonen, A-kielen kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, E-kielen kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, A-kielen nelonen, vitonen, kutonen ja sitten tulisi E-duuri sointu. Eli näin. Sitten vielä yksi tämmönen bassokuvio tänne. Eli siinä bassokuviossa tulee tuolta kakkosväli tuolta A-kieleltä D-kieli vapaana, kakkosväli D-kieli vapaana ja E-duuri. Koko juttu menisi näin. Sitten tulisi E-sointu. Jos otan vielä kerran bassokuvion, sanon ne soinut siihen. Tässä olisi C, tässä olisi G, nyt olisi D ja nyt olisi A.